mies voi olla onnellinen, mutta me tanssitaan, me voidaan olla onnellisia tai meillä on toisemme ja meillä on ystävyys ja me tsemppataan ja toista ja niin Olavit ja kaikki muuta, että me ollaan niin tukena ja kaikissa elämäntilanteissa ja sitten taas niin se iso kuva, minkä mä sanoin sitä Suvin biisistä, joka itselle silloin kolahti, että kaikki joiden jäljet säästin, niin mä avasin sitä kerroin, että se oli mulle hyvin vaikea. Siis se toi niin tunteet pintaan niin monesta ihmisestä ja muusta ja sitä eletystä elämästä ja koetetusta elämästä, mutta tämä oli turvallinen paikka näyttää ja tuoda ne tunteet. Niin, koska tuli meillekin ne tunteethan tuli pintaan. Niin. Ja sitten ei ole ihmekään, kun katsoo, että ihmiset ottaa noita nenäliinoja, kun niitä kyyneliä tulee. Että onhan se semmoinen biisi kyllä, että kyllä meilläkin oli tunteet pinnassa, kun tehtiin sitä.